Kuvattavasti tuossa kaappakassi. Vissi vettä. 6 pulloa. Tuota lähettää sitten, niin sinne on noita kreikkalaisia jogurttia. 1, 2, 3, 4, 5, 6 oli siinä semmoista. Sitten on noita klementtiiniä. Näköjään lisää kreikkalaisia jogurttia. Vieläkin on näköjään kreikkalaista jogurttia. Smoothie. Tuo Eemi-hommia. Eemi-smoothieta. Punaista maitoa. Monta tos pönikkätä sieltä löytyy. Vieläkö löytyy? No vielähän niitä löytyy. Ei tässä ole kaikki. Vielä tähän taisi olla muistaakseni 12 litroa. Tähän mennään aina. Kreikkalaista jogurttia on vielä. Maksa makkarata. Pari pötyyttä. Sitten on pyttipannua. Sitten on grillinakkeja, ananasmehua, mehutiivistettä, juustoa, keittokinkkua, broileripyörykkätä, porkkana ohukaisia, uunilenkkiä, toinen paketti uunilenkkiä. Sitten nuudeleita, siinä on 6 pussia. Ruisleipää puikuluita, kurkkua, tomaattia. Sitten niin salaattia pitää olla, sitten niin sopii salaatti, siitä semmoinen salaattihomma. Sitten täällä on. Siellä on lavallinen maitoa. Lasten vaivan maitoja. Tuossa on tosiaan listeltä punaista maitoa. Tähän oli kaikki se 12 litraa. Wokmix, semmosia vihannessekoita. Voita, flooraa, iso paketti. Jokuhan sanoo, että se on paskaa, ihan vitun samaa, ei paljon kiinnosta. Leipää, jauhelihaa, viinirypäleitä. Sitten tuossa riisipussia, nuohan on niinku valaamisesta, sen kun lämmättä, niin pitäisi valaamista. Vaikka mikrossa on semmosia, että äkkiä tehty, sitä on tonnikalla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tuolla on vielä smoothita Eemille. Välipalloa. Pyykinpesuaineita. Pari pönikkätä. Huuhteluaineita ja pyykinpesuaineita. Koiran ruokka on yksi säkki ja sitten on vaippoja vielä yksi säkki. Ne on siinä. Saan 2-30. Olko näistä 30 ostoksi? Onkohan se kuitti? No ei sitä. Ei enää kuitti. Mutta suunnilleen mä sain 30 pinttä nämä ostokset teki. Vaippa ollut tähän vielä ja näin nikkästi. Mutta eiköhän niillä taas vähän aikkoa pärjää. Itse on ruvennut tosiaan pikkusen on ruvennut keventämään ruokasyömisiä, kun tupakanpolta kun lopetti ja sitten ollut vielä raskana. Isäkiloja on tullut, niin pikkusen on ruvennut keventämään tuota syömistä, niin ei turppos lisse.
vähän niin kuin rajoittua nyt. Itse nyt oikeastaan näistä salaattipuolta syön punaista maitoa, juon tietenkin niin riisiä ja tonnikalla. Tuommoisia ja sitten tietenkin wokkivihanneksi ja tuommoisia, että semmoista vähän. Mutta ei tässä mitään. Eevi on siellä kanssa purkamishommissa ja laitetaan nämä kaappiin ja se on näihin kuviin ja näihin tunneihin.